Kädet on desinfioitu ja suojat ovat ainakin melkein kohdillaan. Oikein hyvää iltaa ja tervetuloa hyvin ainutlaatuiseen tilaisuuteen. Se on nimittäin Vappuspecial ja tervetuloa Herkules Live-pariin. Minun nimeni on Christopher Ignatius ja tänään ja huomenna tulemme viettämään erittäin hienoja iltoja yhdessä. Kaikki on oikeasti mahdollista ja kaikki on myös mahdotonta. Meille on tälle illalle tarjolla hyvin monta tuntia ja huomenna vielä lisää. Ja nyt heti alkuun tärkein. Nyt kannattaa lähteä kutsumaan kaikki kaverit, tuttavat ja sukulaiset paikalle. Aika monella voi olla nyt vähän etkojatkoja, voi olla myös etävappuja tai ihan sitten vaan keskiviikko. Joka tapauksessa nyt on aika tulla tänne paikalle. Kaikista parhaiten tämän liven pariin pääset sillä tavalla, että klikkaat itsesi osoitteeseen herkules.fi ja siitä se lähtee. Sieltä löydät mahdollisuuden, millä pääset tähän lähetykseen mukaan. Ja mikä parasta, sä pystyt myös itse osallistumaan tähän kaikkeen mukaan. Meillä on nimittäin chatti auki, laita tulemaan kysymyksiä. Ja ihan sellainen vinkki sekä tällä illalla että huomiselle, että meillä on vaikka kuinka paljon arvontoja käynnissä. Sulla on mahdollisuus voittaa esimerkiksi ihana kultajousilahjakortti. Kultajousiliike on meillä täällä, tai me puhutaan ketjusta kyllä, hyvin paljon esillä, kuten myös meidän monet ihanat yhteistyökumppanit. Ja on niitä vieraitakin, mutta eiköhän me aloiteta. Meidän ehdottomasti ensimmäinen upea vieras, no mä en tiedä, tarvitseeko hän esittelyä. Hän on tehnyt oma uransa jo pitkään. Ja juuri juhli 40-vuotistaiteilijajuhlaa. Ja nyt tässä alussa, kun tulette kaikki tänne riemuun paikalle, niin nyt jokainen siellä kotona antaa uploadit. Ja me pyydämme paikalle, hän on täällä tänään, Mega Paula! Hei, tällainen etähalli. Joo, etähalli, joo. Mega Paula, ihana saada sut tänne ja kaikkien aikojen ensimmäiseen Vappu Special-lähetykseen. Vähän erilainen vappu vai mitä sanot? Kyllä ja kiitoksia kutsusta. Ihana, että olet täällä. Kiitos. Kuinka sun vappu on lähtenyt käyntiin, tai tämmönen etkovapu? No äsken join ensimmäisen lasin kuohuviiniä. Et siitähän se nyt sitten lähti. No se todellakin joo. Lähtee siitä. Sä näytät upealta ja sä olet aina näyttänyt upealta. Kuinka paljon tämänpäiväiseen luukkiin meni kaikkinensa aikaa? Varmaan tasan 2 tuntia. Mutta näyttää kyllä niin. Siis I woke up like this. Always. Joo. Nyt kaikki, jotka olette siellä kotosalla, niin jos tulee vaikka kysymyksiä Mega Paulaan liittyen, tai haluat muuten osallistua tähän lähetykseen, niin muista avata live-striimi ja siellä on sitten semmoinen chattipaikka, laitat sieltä sitten viestejä tulemaan tänne. Mä juuri tuossa kerron, että sä juhlit 40-vuotistaiteilijajuhlaa ja juhlavuosi oli konkreettisesti viime vuosi, joo, mutta kyllä. Edelleen jatketaan 40 vuotta. No eihän nyt jatketa mitään. No nyt ei jatketa, mutta onneksi on täällä nyt. Nythän vaan on massakausi, niin, että jaksaa sitten ehkä syksyllä. Me kaikki toivotaan sitä, mutta ihana, että oot täällä nyt. Kiitos, oli kiva pitkästä aikaa tässä nyt vähän niin kuin laittautua, kun ollut vähän hiljasta. Sä oot muuten laittautunut vuosien varrella hyvinkin paljon sitten erilaisissa tilanteissa. Onko olen, tällaista, olen. Missä nyt ollaan tällaista niin koronan kaltaista tilannetta ollut, mitä vastaava uran aikana? No ei tämmöistä ollut. Ei ole koskaan ollut näin suurta breikkiä. Pitkää breikkiä. Mutta nyt on tällainen luova tauko ja sitten entistä ehompana niin syksyllä. Joo, mä latailen kiinni. Akkuja, kuulkaa, katselen kauniita ja rohkeita ja Emmerdalea ja otan sieltä tietysti vaikutteita hirveästi. Makaa sohvalla. Toisaalta ihana rauha. Lenkkeilen, tehdä. Kuntoilen. Niin. In niin. My dreams. No, en todellakaan. Joo. Itse asiassa nyt tähän liittyen, kun ollaan täällä tekemässä Vappu Special -lähetystä. Kaikki, jotka katsotte tätä lähetystä tällä hetkellä, niin otetaanpa sellainen pieni heti starttikysymys teille kaikille. Ja otetaan itse asiassa tähän, tiedätkö, arvonta alkuun. Okei, sopii. Se käyntiin. Joo, oikein hyvä. Ja mä mietin sun uraa. Mä tiedän tähän vastauksen, mutta tiedättekö te siellä? Nimittäin nyt olisi tarjolla 20€ lahjakortti kultajousi johonkin liikkeeseen. Lähteekö se sulle? Ja kysymys on se. Vaikka tämmöiseen kelloon voi vaikka käyttää. Juuri tällaiseen kelloon, missä koskee. Ai ei saa lähistää. No ei se mitään. Mä laitan siitä kuvia myöhemmin. Kyllä. Joo.
Minä vuonna, nyt kaikki, jotka olette siellä lähetyksessä parhaillaan paikalla, teillä on mahdollisuus voittaa 20€ lahjakortti, niin minä vuonna Megapallo on tehnyt uran ensimmäisen keikan. Muistatko itsekään? Sen mä muistan, se oli 1900-luvulla. Totta kai mä muistan, mutta enhän mä voi sitä sanoa, että... Annatko mitä tarkennusta? Jotain vihjettä. 1900 jotain. 1900 jotain. Miettikää siitä. No kerro nyt siitä ensimmäisestä keikasta se, että... Mitä tai ketä hahmoja oli tässä sun ensimmäisessä keikassa? Siellä oli Marion Rung. Siellä oli Paula Koivuniemi, ei ollut siinä. Sitten oli Amy Stewart, Jealousy-biisi. Ja sitten oli joku tämmönen Kirkonkylän kioskilla vanha biisi. En muista, oliko se niinku laulajahahmo vai ihan vaan hahmo. Siinä ei montaa biisiä ollut, mutta sillä tehtiin showta. Wow. Barbara Streisandia oli. Monihan näistä edelleen jatkaa niin, sitten niin kyllä. Eloansa ja oloansa meidän showtähtien mukana. Missä vaiheessa Paula tuli kuvioihin? No heti seuraavana vuonna. En mä saa sanoakaan. Joo. Niin. 26, vuonna 1926, joo. Seuraavana vuonna tuli Paula sitten mukaan ja siitä lähtien se on ollut. Ja sitten, se, ja nimi tuli myös silloin? Ei tullut vielä silloin, vaan mä olin Miss Regine. Alkuvuodet. Ja sitten mä tein showta Star Sisters-ryhmässä. Meitä oli 3 trackia siinä. Ja mun yksi hahmoista oli Paula. Mulla oli siinä muitakin hahmoja. Ja sitten siitä Paulasta tuli show niin kun, suosituin hahmo. Niin noin kaverit sitten keksi, että Mega Paula. Mutta se ei silloinkaan viitannut pelkästään niin kun, Paula Koivuniemen hahmoon, vaan niin kun mun kokoon ja mun kaikkiin hahmoihin. Ja siitä vaan lähtien, joo. Upea ura on vaan jatkunut ja jatkunut. Jos Paulaa ei saa mainita, mikä on ollut sun sellainen suosikkihahmo tai joku diiva, ketä olet esittänyt näiden vuosien aikana? Jaa. No yksi, silloin kun mä tein vielä useita hahmoja, nythän mä teen pelkästään Paula Koivuniemi-showta. Silloin kun mä tein useita hahmoja, niin uusin silloin oli Susan Boyle. Siitä mä rakkaan, se oli semmoinen kaksoisnumero. Ja sitten silloin aikaisemmin, kun oli, niin Kaija K. oli yksi, mistä mä tykkäsin tehdä. Aika yllättäviä. Ihania, siinä oli valkoiset noi leggingsit ja mustat maiharit ja musta semmoinen nahkatakki ja heittomikki. Ja kuka keksi rakkauden? Ihanaa sellaista. Et sitä on tehty jo silloin. Sitä on jo niin. Ja ymmärrän varmaan, että myös siellä yleisössä on teitä, jotka varmasti on Megapaulaa nähnyt eri yhteyksissä vuosikymmentenkin aikana. Ja muistakaa nyt, kysymys tässä oli siis se, että minä vuonna Megapaula on sun mielestä tehnyt ensimmäisen liven. Mikä se vuosi on? Ja nyt kannattaa veikata kaikkein oikein vastanneiden kesken, arvotaan siis kultajouseen 20€ lahjakortti. Ja näistä johtuen kysynkin, sulla on ollut upeita yhteistyökumppania myös näiden vuosien aikana. Kyllä. Eri brändejä, ja kultajousi on yksi tällainen näin. Kultajousi on nyt uusin. Tästä nyt ei ole montaakaan päivää, kun virallistettiin se, että tehdään niin kuin ihan kunnolla tätä yhteistyötä. Kultajousi on ollut mun suurin yksittäinen työnantaja tässä nyt viimeiset 3 vuotta. Niin nyt sitten tehdään ihan virallista yhteistyötä. Ja toinen on sitten Joe Blasco kosmetiikka. Sopivat hyvin yhteen. No kyllä. Korut ja kosmetiikka. Kyllä, kyllä. Näistä puheen ollen, niin meillä on täällä paikalla, kiitos vaan Megapaula, me olemme saaneet tänne upeita vieraita myös paikalle. Ja paljastetaanko me nyt, että ketäs meillä on? Kerrotaan vaan. Kerrotaan. Sanonko minä vai sanotko sinä? Mä voin sanoa. Okei, ole hyvä. Kuuteosta puheen ollen Kuuteosen toimitusjohtaja Katja Varbon. Annetaan apua myös siellä kotona, kyllä. Ja? Rakas ystäväni, Dragshown ikuinen innokas ihailija Kaarina Kivilahti. Ja ovat täällä paikalla. Kyllä. Eikö lähdetä haastattelemaan heitä tässä vaiheessa? Hei, näytät ihanalta. Kiitos, niin tekin. Hei. Ihana, wow.
Kuten myös te. Kyllä, superkauniit. Mä haluan tässä laittaa piiloon jalkoja. Noin kauniit sääret, ne pitää näyttää. No kuule, se ainut hoikkakohta, mikä minussa on jalat, niin ne pitää ihana näkyä. Niin, näin mä oon yleensä. Hei, tämmöset sääret harvalla on noin kauniita. Kiitos. Rotusääret. Loistava. Rotusääret, joo. Ihana saada teidät kaikki tänne vieraaksi ja nyt heti alkuun. Meillä on nytten alkamassa pikkuhiljaa vapunvietto. Ja heti näin alkuun vielä kerran kiitokset, että olette täällä paikalla. Miltä näyttää vuosimallia 2020 ja vappu? Hyvin erilainen sellainen. Mm-hmm. Katri. No siis, Katja. Joo. Katja. Se on vähän erilainen, mutta on tähän ikään ollut erilaisia vappuja muitakin. Ei ehkä näin suurta karanteenia ole ollut koskaan. Jotkut bileet on aina löytynyt, mutta nyt voi olla vähän... Sä oot ollut kilttityttö, et ole ollut kauheassa karanteenissa. Aina ollut kilttityttö. Joo. Kaarina. Meille vappu on aivan ihana. Me asutaan 800 metriä Kalastajatorpasta, jolloin meillä on aina 18 ihmistä kotona ensin svamppiksella. Sen jälkeen mennään vappulounalle. Ihanat perheystävät, eli kolme sukupolvea. Me... sitten isovanhemmat ja sitten lapsenlapset, kaikki meillä on aivan mieletöntä, mutta tänä vuonna sitä ei voi tehdä, ikävä kyllä, mutta se on ollut, se vappu on ollut semmoinen rakkaiden ystävien tapaaminen. Perinteitä ja ystäviä, kavereita ja toki kuohuvaa, sitä se on. Teistä kaikista kolmesta voi kyllä sanoa sen, että olette tyylikkäitä, teillä on kyllä myös silmää kauneudelle, estetiikalle ja myöskin ripaus glamouria. Kuten myös. Ai, loistava. Niin. Sopivasti bling-blingiä pitää olla aina. Jos puhutaan muutamalla sanalla vaikka asusteista, nyt kysymys teille kaikille tähän kohti. Mikä on teidän oma henkilökohtainen suosikki, jos puhutaan nyt asusteita? Vaikka esimerkiksi ajatellaan näin, että normaalitilanteessa lähdettäisiin vaikka iltaa istumaan tai vaikka vappua juhlimaan esiintymään. Mikä on teidän suosikkiasuste ja miksi? Kaarina ei voi peitota kengissä, niin mä en ota sitä vaihtoehtoa. Mä en tätä korttia, mutta mä sanoisin, että hyvä ehkä jakku. Se on ehkä sellainen. Vai pitäisikö suomalaisen naisen sanoa, että toppi? Mä haluan aina uuden topin. Mm-hmm. Kyllä mä tykkään, että se olisi jakku. Filejakku tai työjakku tai mikä tahansa. Mm-hmm. Onko värillä väriä? Ei, värillä ei ole väriä, kunhan on... Ei ole. Musta. Ei ole. Kaarina. Muoti-ihmiset pukeutuu yleensä mustaan, mutta rakastan muitakin värejä, mutta siis vappuna mulla on aina musta valkea, koska se on ylipäätään sopiva. Mutta täytyy pukeutua, ettei pukeudu yli. Ja sitten on kiva käyttää jotain mekkoja päivällä, mutta mä tykkään hirveän paljon juuri semmoisesta kuin normaali silkkipaita ja sitten hyvin istuvat housut. Ja mikä on tärkeää, niin korkokengät, koska mun mieheni ei koskaan antanut käyttää matalia kenkiä, että aina piti olla korkokengät. Kotona paljain jaloin. Sieltä tuli viestiä kotikatsomolta, että pitää näköjään mun ruota mikkiä kierrättämään teidän kanssanne, niin otetaanpa se sitten tässä, niin kuuluu kuulema paremmin tuon mikin kanssa. Hyvä, kun sanoitte, hyvä, että kommentoitte siellä. Ja tässä muuten väli tällainen... Mä voin olla tämmöinen mikkiständi, kun tuota pituuttakin riittää. Mä luen täällä samalla viestejä, niin sä voisit kertoa nyt, että mikä on sun suosikkiasuste? Korvakorut. Mm-hmm. Tämmöiset pienet vaatimattomat. Niin, ihana. Joo. Mm-hmm. Siis esiintymisessä tietenkin, joo. Ei ihan niin kuin vapaa-aikana. Yleensäkin korut. Mm-hmm. Nyt vähän enemmän kuin vappuja, kun nyt ei olla missään... sillain hahmossa, niin voi laittaa mitä vaan. No kyllä. Jos koruista otetaan muutama sana, mä katson, että teilläkin kaikilla on upeita koruja. Nyt rupesi itseään hävettämään, että korut on, mutta mä otan ne vaikka ne tatuoinnit on nyt tässä tapauksessa, ne minun korut. Onko näissä jotakin suosikkia, mikä teillä on tietysti erityisen tärkeä näin, että siellä on sormuksia paljon, kokoakin on paljon, ja onko se timantti se teidän juttunne? Mitä te sanotte?
No hei. Naiselle aina bigger, better. On se ei, monelle miehellekin sama. Joo, ihan sama niin. Oikeastaan mulle mikä koru se on. Mä tykkään suurista, ehkä vähän rumista koruista näyttävistä. Mutta joo, bigger, better. Klassiset korut on kauniita, mutta pukukorut on myös hirveän helppoja ja hyviä tänä päivänä käyttää. Mä tiedän, että tämä on monille tuttuja, mutta olisiko sulla tähän liittyvä vinkki tai mitkä ovat sinun suosikkeja? No, tällä hetkellä nyt on ollut siis monta vaatemerkkiä mun liikkeessä, joilla on ollut hyviä pukukoruja, jotka on näyttäviä ja tosi kaikenlaisia hyviä ollut. Balmain ja sitten on ollut Giuseppe Zanotti ja kaikki sellaisia näyttäviä, jotka on helppoja. Ne on myöskin hyviä, koska niitä ei kukaan ryöstä. Juuri. Kaarihan myös käyttää kultajousta. Niin, totta kai. Klassisia, mutta se on se. Joo. Kyllä. Mites sulla olisi toi klassisuus? Klassisuus, kyllä. No en rupea Kalevala-koruja valitettavasti käyttämään. Kyllä mä pysyn näissä tämmöisissä. Nämä on vähän mulle sopivampia ehkä. Et hyvin tämmöistä yliampuvaa, sanotaan näin. Mm-hmm. No nyt kun on niin ammattilaisia täällä haastattelussa, aina puhutaan niistä trendeistä ja Kaarina mainitsitkin tuossa, että muotialan ihmiset nähdään useimmiten pukeutumaan esimerkiksi mustaan, joka on aina muodissa, mutta nyt jos puhutaan koruista muutama sana vielä, kun päästiin näistä, onko nyt jokin, kun on vähän kevät ja kesä tulossa, niin näettekö tai oletteko kiinnittäneet huomiota, että nyt on jokin erityisen intaista halutaan nyt oikein paljon. Kyllä. Okei. Okay. Värikivet. Kaikenlaiset värikivet. Ne on nyt tosi in. Värit. Joo, varmaan ne tulee keväästä muutenkin. Mutta isot, vähän semmoiset cocktail-tyyliset sormukset. 6 kertaa pienemmät kuin noin sun, Paula, mutta semmoiset normit. Tiedän. Mutta värikivet. No, se sarja on muuten tosi ihana. Niin, se on ne tosi tulee mulla vielä esittelyyn tuolla joo, Instagramissa kyllä. Tässä nyt joku päivä. Joo, mutta näin se menisi nyt. Joo. Mä sanoisin värikivet. Okei. Okay. Ja Kaarina? Mulla on ollut juuri liikkeessä juuri tämmöisiä klassisia, jotka on ollut kuitenkin kullanvärisiä, sitten on ollut kuitenkin niin kuin teräksestä, mutta näyttää hyviltä. Mutta juuri pukukorot on tällä hetkellä erittäin käteviä. Nyt jokainen siellä kotona, erilaiset värilliset kivet, ne on vähän isompia tai ihan normaalikokoisia. Ja pukukorut, siinä kuulitte. Ja timantit. Ja timantit myös. Ja yliampuvat kristallit. Eli tässä ne kolme. Siinähän ne tulee. Kyllä. Kun te liikutte valtavasti tuolla ihmisten luona, ja nyt puhutaan sitten niin kuin näinä aikoina. nyt katsotaan ikkunasta ulos ja toivotaan, että nähdään sitten ihmisiä. Mites me suomalaiset, kun puhutaan koruista ja estetiikasta ja no ihan trendikkyydestä ylipäätänsä, niin kuinkas me tähän mätsätään? Eli osataanko me vai onko jotakin asiaa, mihin olisi hyvä ehkä kiinnittää huomiota tai vähän skarpata? Mä haluaisin kuulla teiltä tähän pieniä huomioita ja aika moni varmaan vinkkejä. Mä en tiedä, onko tämä nyt ihan täysin vastaus tähän kysymykseen, mutta se, minkä mä oon huomannut, kun tuolla liikkeissä kulkee ja kävelee naisten vaateosastoilla, ihan näissä siis edullisissa liikkeissä, niin naisille on niin paljon edullisia vaatteita ja hyvän näköisiä vaatteita, että harvalla tarvii olla rahasta kiinni, että pystyisi niin kuin kivasti pukeutumaan. Että siellä on niin upeita, vaan mä monesti katson, että näin hienoja vaatteita myynnissä edullisesti. Se nyt ei välttämättä ole se kaikkein ekologisin ja paras vaihtoehto, mutta se, että ei tarvitse sanoa, että ei mulla ole varaa. Kyllä monilla kuitenkin on siihen varaa, mitä siellä edullisimmissa liikkeissä löytyy, että ei se ole aina rahasta kiinni. Oli hyvä huomio. Se on hienoa, mutta valitettavaa on se, että laatu maksaa. Se on, että se on aina, mutta jos ostaa hyvää laatua, joka maksaa jonkin verran, niin sitä voi käyttää 10 vuotta, 20 vuotta. Ja se on vain sijoitus. Maksaa itsensä takaisin. Kyllä. Joo,
Kyllä mä sanon, että meidän kohdalla suomalainen asiakas on hyvä asiakas. Totta kai kaikki asiakkaat on hyviä. Meillä on 75 myymälää Suomessa ja asiakkaat on ihania. Ja kyllä ne tietää, mitä ne haluaa. Mutta tiedättekö, mikä on tämän ajan trendi? No. Tämän ajan trendi. Tämän ajan? Kyllä. Kun me ollaan kotona ja meidän toimisto on kotona, meidän koulu on kotona, meidän ravintola on kotona, niin nyt ostetaan rakkauslahjoja. Aivan, kyllä. Todellakin. Kyllä. Rakkaus. Voi miten ihana idea. Ja tässä nyt taas vinkki, koska niin siellä on nyt esimerkiksi lähellä tulossa esimerkiksi äitienpäivä. Ja totta nyt näin vappu ja kevät ja kesä valmistujaisia ja niin edelleen. Niin tämähän on... Ja rakkaus, niin, miten ihana. Tää tulee niin hyviä vinkkejä. Hei. Ihan sekaisin näköjään sanasta rakkaus. Niin, joo, ihan täysin. Joo. Ja vappu on vasta alkamassa. Vappu on vasta alkamassa, mutta onko se ehkä sitten sitä, hei, että se niin me... Vappukihlat, kyllä. Olisiko teille päin vinkkiä? Hei, mutta mun kotiin vinkki. Joo, niin. Mun on pakko kertoa yksi tarina. Silloin kun mä oon aloittanut 2005, joo. Ja mä oon ollut töissä Tampereen Koskikeskuksessa, ja silloin kun sai pitää vapputoria, niin oli tietysti sitten aivan mahtavat vapputorit, jolla meiltä tultiin ostamaan kihloja sieltä Koskikeskuksen Kultajousesta. Pikkuisen maistissa ehkä tuli pariskunta, joka halusi ostaa kihlat, ja mä kysyin, saanko kaivertaa nämä teille nyt tässä. Niin sitten se mies kertoi minulle, että totta kai, ja kaivera sinne, että shit happens. Oh my god, oh my god. No minä tykkä kaivensin. Ihana muisto, eikö ole? No on. Mutta se oli rakkautta myös. Se oli rakkautta. Rakkautteesta on niin paljon... rohkeutta ja ollaan rohkeita. Hei, tässä vaiheessa muuten meillä on Kultajousi arvonta ollut käynnissä. Ja katoppas, Mega Paula, tänne on tullut vuosilukua. Me kysyttiin nimittäin tuossa joku aika sitten, että mikä oli tämä vuosi, milloin teit ensimmäisen keikan? Ja tässä vaiheessa, niin haluatko kertoa tämän vuosiluvun? Kerro ensin, mitä siellä on arvoteltu. Me halutaan tietää. Siellä oli 1980-83-77. Mm. Siellä on tämä oikea vuosikin aika moni arvannut. On. Tosi moni. Hyvin ne lukee näitä mun nettisivuja ja Facebook-sivuja. Siellähän se on. Eikä se nyt kauhean vaikea olla arvata, jos mulla oli 40-vuotistaiteilija juhla. Mm-hmm. Vuosi 1979. Wow. Vaasan sentrumissa tein ensimmäisen keikkani silloin. Ja nyt, kenet me täältä nyt nopeasti valittaessa vaikka voittajaksi? No kuule. Scrollaapas nyt vielä vähän. No tämähän vähän niin kuin toi arvontakippo. Kyllä. Että sekoita vähän pakkaa. Laitat vähän silmät kiinni ja laitat sormen siihen. Joo, pieni hetki, kun saadaan takaisin se täältä, kun hävisi kuvaruudusta nyt tämä. No niin, nyt alkaa tulla. Loading. Chat no is niin. Loading. No niin, mitä sanotaan, shit is loading. Ai kauhean. No niin, se on tossa. Toi. Henuli. Ei kun. Ei tuo. Niin, toi Inksu. Oli väärä. Anteeksi, Henuli oli 83. Eli Inksu. Oli vastannut 1979. Inksu nimimerkillä oleva henkilö nyt siellä chatissa, niin laitatko tähän chattiin oman sähköpostisi? Nyt ihan rohkeasti vaan me lähetämme sinulle sähköpostia täältä käsin, niin pääset sitten ottamaan itsellesi lahjakorttia. Ja tervetuloa Kultajouseen. Ehdottomasti tervetuloa Kultajouseen ja sä saat itse asiassa... Kyllä. Ja varmasti heiltä kaikilta saa myös upeita neuvoja sitten, jos on koruasia, kelloasia muun muassa, tai sitten ihan vaan vaikka pieniä vinkkejä itselleni, poiketkaa kysymään, tai jos vaikka kadulla törmäätte, niin aina voi varmasti muutaman sanan vaihtaa, eikö näin? Kato, mä lähdin lupaamaan heidän puolestaan. Tästä saan kuulla vielä. Hei, vielä laitetaan toinen arvonta käyntiin tässä näin, ja voisit sä nopeasti kysyä jonkun kysymyksen. Saanko mä ilmoittaa ensin palkinnon? Saat. Joe Plaskon upea kosmetiikka tuotekassi. Siellä on kaikkea kivaa. En kerro, se jääköön yllätykseksi.
Ja tähän liittyen arvontakysymys on... Saadaanko me osallistua? Saatte, jos osaatte mennä sinne ja laittamaan, joo. Kuka maailmankuulu TV-tähti on käyttänyt Joe Plaskon pohjavoidetta Ultra Base Foundation Olivia Bates 3 siitä lähtien, kun hän on täyttänyt 14 vuotta? Amerikkalainen TV-tähti, maailmankuulu TV-tähti. Hänen mukaansa herra Joe Plasko nimesi tässä pari viikkoa sitten tämän Olive Page 3 nimellä Kim 03, jos se vähän auttaa pienenä vinkkinä. Vastauksia tulemaan saman tien tänne meidän striimin chattiin ja sieltä valitaan voittaja vielä tämän päivän aikana. Eli nyt veikkauksia tulemaan. Onko meillä jotain yllätyksiä tässä tiedossa vielä? Sä vähän, Mega Paula, näytät siltä, että tässä ei ollut vielä kaikki, olet meille tänne tunnet upeita vieraita, eli ymmärsinkö näin, että tässä olisi jotain tapahtumassa ihan näillä hetkellä? Kyllä, pieni aasinsilta vähän niin kuin seuraavaan aiheeseen. Pyysin Kristina Chylken tänne vieraaksi. Katariina. Ja hän laulaa ja tulee sitten meidän kanssa tänne juttelemaan, ja hän oli mulla yhtenä special vieraana 40-vuotisjuhlassa syyskuussa. Upea. Hänen tulkintaa kuullaan ihan näillä hetkillä ja kaikki nyt siellä pääsemme nauttimaan siis upeasta musiikista. Ei mulla muuten meidän vieraille vielä tässä nyt, samalla mä lähdin liikkumaan tänne näin, niin annetaanpa näin vapun kunniaksi, olette varmaan nähneetkin täällä ihanaa juotavaa, jossa on aika upeat myös väritkin ja mä ajattelin tästä näin, niin että vapun kunniaksi, kun puhutaan ihanista kuohuvista, niin olkaapa hyvä, näillä on varmasti mukava jatkaa. Kiitos. Ja yksi tehtävä, kuulkaas vielä, ihana kolmikko täällä, niin otetaan teistä vielä yhteiskuva. Eli pääsette tähän minun kameraan, eli otetaan pieni kuva. Ja... Kiitoksia oikein paljon. No, kiitoksia. Ja niin se vaan on, kun kiitoksia kaikille ja kiitoksia ihanat vieraat. Hyvää vappua kaikille. Hyvää vappua kaikille. Ja nyt me kuuntelemme Katariina Chylkkää. Yeah.
Nytkö huominen on? Nytkö huominen on? Huominen meidän on. Saat kuiken muuta vain Herroksen toivotaan. Muuta, muuta. Huominen meidän on. Saat kuiken muuta vain Herroksen toivotaan. Muuta, muuta. Sun kanssa mä unohdan. Sun kanssa mä unohdan luuta. Saa elämäni takaisin. Nyt annan mahtavaa. Ai, kiitos. Katariina Zylke, kiitos, että tulit meille tänne esiintymään. Ja näin yllättäen tulit meille. Vau, vau, mä oon ihan häkeltynyt. Kiitos, että sain tulla. Kiitos, että tulit. Hei, mennään tuonne istumaan. No, mennään. Siellä pitäisi olla sulle tuttuja persoonia myös paikalla. Sinne päin vaan. Täältä näin. Sinne. Kiitos. Kiitoksia. Moi, kiitos. Maistuisiko lasillinen? Ihanaa, ihanaa. Mulla on tällaista True Colors-kavaa. Miten olisi? Kyllä aina vapun kunniaksi. Vapun kunniaksi. Vapun kunniaksi. Mekä, ole hyvä. Ota lavaa haltuun. Minä olen taas tässä mikrofoniständinä. Joo. Mielelläni olen, kun tietää, että kädet vapautuu kuohuviinin kaatamiseen. Niin mielelläni suoritan tämän. Mitä kuuluu, rakas? No kiitos, hyvää kuuluu. Tai niin hyvää, kun tässä nyt tilanteessa niin, pystyy. Aivan. Ihana oli päästä vetää taas pitkästä aikaa. Ja ihana nähdä pitkästä aikaa. No sekin, ihana nähdä. Zylke oli yhtenä mun special guest vieraana syyskuussa mun 40-vuotisjuhlassa tuolla Rymyeetussa. Kiitos vielä siitä. Voi kiitos. Kiitos, kun sain olla mukana. Kiitos, oli ihanaa. Täältä vanhoja tuttuja, ja nyt kun ollaan keskiviikkoillassa ja meillä on Herkuleksen special vappu tai vappu special, kumminpä se vaan nyt onkaan, niin hyvää, mitä me voitaisiin sanoa? Priivappua. Priivappua. Hyvää priivappua. Hyvää priivappua kaikille. Kaikille. Pillit soimaan. Kyllä. Näin on. Mm. Ai ai, onpa hyvää. Mm. Oi oi, on. Ja toki kaikki, jotka katselette meitä, muistakaa, että tänne livestriimiin pääsee sillä tavalla, että herkules.fi, verkkosivun kautta klikkaat sinne, ja muistutan, että siellä on myös mahdollisuus tukea meidän esiintyviä artisteja ja taiteilijoita tämän illan aikana, eli voit ostaa myös tällaisen rahanarvoisen lipun, jolla voit halutessasi tukea meitä kaikkia tämän illan aikana, eli kaverit myös mukaan. Kyllä. Hei. Mega Paula, 40 vuotta taiteilijana on uraa takana, ja toki Katariina Zylke, sullakin jo niitä vuosia on takana, mutta niin viime vuosi oli Mega Paula sulle hyvin erityinen. Kyllä. Ja pääsit juhlimaan muutamalla sanalla vielä viime vuodesta, millainen se oli, ja semmoisia vähän highlightteja, ole hyvä, kerro meille kaikille. Ja jos on salaisuuksia, niin sanot ne tässä samalla. Tossa kai kaikki kerrotaan. Vuosi oli ihan ihana. Suht normaali verrattuna muihin. Poikkeuksena tietysti syyskuun 19. päivä oli tämä 40-vuotisjuhlailta tuolla Rymyeetussa. Ja siitä tuli just sellainen, kun ajattelinkin, että intiimi. Ihanan paljon oli vierailijoita ja juuri semmoisia, mitä mä vartavasten halusin. Ja Zylken kohdalla kävi niin, että tietysti olin Zylkeä kuullut ja nähnyt UMK:ssa aikaisemmin ja jotain muuta. Ja sitten kerran tuohon Facebook-fiidiin tuli tämä live-veto. Mikäs biisi? Purple Rain. Purple Rainista. Ja silloin mä ajattelin, että tämä tyttö minun täytyy saada sinne juhlaan laulamaan. Ja en tiedä mitä kautta otin yhteyttä, mutta sitten me juteltiin ja hän lupautui saman tien. Ja hän siellä sitten lauloi pari laulua ja se oli aivan ihanaa. Sitten oli Krista Siegfrieds oli yhtenä. Lauri Mikkola oli siellä. Sitten oli Drag Queenista Pola Ivankka, Jere Sivonen, Nikola. Ja sitten tämä varmaan tämä suurin toive toteutui siinä, kun vähän jouduin siinä niin kuin kärsimään, kun en tiennyt, että onnistuuko tämä vai ei. Ja
edellispäivänä hän sitten soitti ja sanoi, että hän ei vielä tiedä, että tuleeko hän kitaristin kanssa vai taustanauhalla, niin kuin sitten laulamaan livenä, mutta hän tulee joka tapauksessa. Silloin mä olin, että nyt on ihan sama, mitä tapahtuu, että juhla on pelastettu. Antti Ketonen, ja hänhän sitten tuli. Huomasitko, Katarina, minkälainen hymy tuli Megapaulan kasvolle, kun hän Antti Ketosen... Niin, kun miehistä ruvettiin puhumaan. Parhaani yritän. Katarina ymmärtää. Kyllä ymmärrän, kyllä ymmärrän. Onhan Antti Ketonen. Vai Kristiina, niin kuin mä ensin sanoin. En se ole kolmas nimeni. No niin, totta. Katarina, Marina, Kristiina. No niin, aivan, kato. Ja äitini nimi oli Kristiina. Täällä, täällä muuten tulee paljon kehuja ja saadaan täällä niin paljon ylistystä, että meillä on kuulkaas täällä maailmanluokan show, että otetaanko kuulkaas pienet otetaan sille. Ihanaa, kun olette mukana. Kyllä. Kiitos. Ottakaa tekin siellä kotona. Kyllä. Priivappu. Priivappu todellakin. Otetaan tuolta vielä. Ja mä samalla sanon tuonne meidän ohjaajalle, eli siellä on Katarina, mikki on teillä. Yes. Tässä kun tehdään liveä, niin kaikki on mahdollista, niin halusin sanoa tämän. Ja halusin myös sanoa tässä vaiheessa tästä meidän arvonnasta, että tänne on kyllä tullut myös oikeita vastauksia, mutta ei paljasteta vielä. Nyt kun on artisti ja drag-taiteilija vierekkäin, Megapaula, sä olet tehnyt runsaasti erilaisia artisteja vuosikymmenten aikana. Mm-hmm. Tässä on nyt Katarina Tsylkke. Ja nyt sun pitäisi lähteä tekemään hänestä drag-numero. Niin minkälaisia asioita sinä nyt artistista, esimerkiksi Katarinasta, otat esille? Ja mitä sä tuot mukanasi sen showhun? Eli kuinka sä rakennat drag-hahmon? Ja nyt esimerkki on Katarina Tsylkke. Mm. Yksi, mikä meillä on yhteistä, mutta se on meidän salaisuus. Se on siitä salaisuus. Ei puhuta, joo. Se on helppo toteuttaa. On. Mutta musta minihame, musta nahkatakki, seksikäs, kaunis rock'n'roll-asenne. Mm. Siinä se. Ei siihen muuta tarvii. Nyt kosketellaan. Missä on desinfiointiaine? Käsidesi. On vaan yhden hengityssuojan. Me desinfioitiin just ennen kuin tultiin. Niin desinfioitiin. Siinä ne oli, ne aineet. Miten te drag-taiteilijat opitte nämä kaikki mahdolliset biisit, mitä teillä on? Siis voi olla ihan kymmenittäin yhden shown aikana. Vai onko se ihan niin kuin sanasta sanan oppimista vai suun auko playbackkäämistä vai miten se menee? No, en tietystikään kaikkien puolesta osaa tähän sanoa, mutta itselläni menee sillä lailla, että kun nyt silloin aikoinaan kun teki montaa hahmoa, ennen kuin sen hahmon pystyi ottaa, se piti sisäistää jo ennen kuin sitä esitti, että tämä olisi mun juttu. Että se piti tietää jo siinä vaiheessa, kun se idea oli niin kuin nolla-asteella, että väkisin, mä en ainakaan itse pysty tekemään, jos on joku hahmo, mistä pitäisi tehdä, ja se ei vaan ole sulle niin kuin sopiva tai näin, niin en pystyisi tekemään. Ja sitten se playback mulla ainakin on se, että mä laulan aina siellä omalla äänellä mukana. Eli sen takia mun täytyy olla tarkka siitä, että se äänentoisto on hyvä, tarpeeksi luja, ettei se mun oma ääni sieltä sitten kuulu siihen niin kuin lähipöytiin. Koska mun on vaikeampi pelkästään aukoa suuta, kuin että mä laulaisin siellä mukana. Et monet on nimittäin, että miksi mun ääni on ihan käheä keikan jälkeen, niin mä sanon sen takia, kun mä laulan siellä itse niin kuin taustalla. Mukana. No te molemmat olette esiintyneet erilaiselle yleisölle jo pitkän aikaa. Mekin teemme tässä suoraan lähetystä, niin kuin tässä juuri ohjaajalta sain vähän lappua ja mennään lähetyksessä eteenpäin ja kaikkia voi tapahtua. Täällä ihana muuta, että kaikki olette siellä kotoa käsinkin. Ja pitäisi muuten nähdä tuonne. Pitäisikö ottaa video tässä samalla? Sano kameraan. Ohjaaja meni ihan pähkinöiksi. Niin. Mutta semmoinen kysymys oli, että en nyt haluaisitko nostaa mitään mokia, mutta kertokaa, onko tapahtunut, teillä molemmilla on lavoja ja esiintymismittareita jo takana, niin onko käynyt jotakin semmoisia, että on ehkä siinä tilanteessa ollut silleen, että oh no, mutta sitten jälkikäteen on saanut hyvät naurut. Mä haluaisin kuulla jonkun tällaisen. Ja Katarina. Mikäkään mulle tuli sekana mieleen. Mulla on varmaan, tietysti, mä muistan, kun 2013 mä olin Idolsissa mukana ja silloin mä olin vielä aika nuori artistin alku.
Ja mulle tuli, tää oli tämmönen tehtävä, että kaikista vaikeimmat biisit nämä tuomarit valitsi meille. Ja mä sain Nickelbackin tämän, no mikäköhän biisi se nyt sit oli, hyvä kun muistaa biisin nimeä. Mut sen muistan vaan, että siinä kun mä nousin lavalle, mä olin tosi keskittynyt ja vakava ja se oli tämmönen rockiteemaisempi biisi. Ja mä unohdin aivan totaalisesti koko biisin sanat ja kaikki. Mutta joku tiedätkö, siellä sisältä tuli, että mä puhuin sit Sian Saksaa ihan täysin koko kappaleen. Koko kappaleen alusta loppuun. Ja paras juttu oli vielä se, että silloin oli toi Rasmuksen Lauri tuomarissa ja sanoi, että ei vitsi, oli niin hieno veto, että nyt pitää lähettää Nickelbackille tää sun veto, että tosi upeeta. Upposko sanat niinku siihen? Sanat upposko! Siis mä olin niin paniikissa ja mä olin niin ahdistunut, että mä sain rock'n'roll minä. Ja siis niissä sanoissa ei ole mitään järkeä. Ei mitään. Ei mikään ei ole oikein. Ja se oli se ensimmäinen, mitä mä mietin. Ihanaa. Itse. Ja tavallaan se oli niinku onnellinen happy ending siinäkin. Just. Jutussa. Mikä on jokin voi? Pau. Niin. Mutta tarpeeksi uskottavasti vaan hei. Niin kyllä. Se riittää. Se joo, oikein. Eka Paula. No, kun tuota ikää nyt kumminkin on jo enemmän kuin 30 vuotta, niin en mä sieltä ihan nuoruudesta nyt muista, mutta siellä varmaan, no muistan mä yhden, tämä nyt ei ole mikään moka, mutta semmoinen hauska kommelluttu tai tämmöinen kuin ohjelmatoimisto myymä keikka ja Lappeenrantaa ja se oli ilmeisesti tämmöinen keskikaljapubi. Ja siellä oli semmoinen pitkä tiski, mistä sitten ihmiset hakee. Ja tiskin päädyssä oli joulukuusi. Ja me oltiin musiikki käyty läpi, että se kuuluu. Ja sitten mä kysyin, että onko siellä mitään niinku valoja niinku tähän esitykseen. No me niinku ajateltiin, että on joulukuusi niinku valaisi sitten tätä esitysvaloja. No sehän oli täällä sivussa se joulukuusi, että se nyt antoi sitten hirveän valoja. Mutta ihan nyt viime lähivuosina moka tapahtui tuolla Gran Canarialla Iskelmäbaarissa. Ja siellä noustaan lavalle pari kerralla porrasta ylöspäin, ja se on aika matala se, onneksi on sellainen aukko, vähän niin kuin pimennossa oleva aukko, ja heti sen aukon päällä on yksi pottilamppu, ja siinä on semmoinen klipsu, ja mä joka kerta aina teippaan sen Jeesusteipillä kiinni sen klipsun, kun mä pelkään, että tukka jää siihen kiinni. No kerranhan se siihen jäi, ja mä olin sitten varmaan 2 sekuntia ilman peruukkia. En ole ikinä sitten peruukkia niin nopeasti takaisin laittanut päähän, kun silloin he meni lavalle. Siinä kuulitte. Näitä oli se varmaan vaikka kuinka paljon. Myös mikä teitä yhdistää tavalla tai toisella on euroviisut. Otetaan semmoinen tieto ja varmasti Megapolkin voi, että muun muassa Helsingin euroviisun aikana olitte muun muassa yhdellä työkeikällä emännöimässä monia tilaisuuksia, eikö näin? Kaikki Helsingin euroviisun VIP-tilaisuudet olin emännöimässä vanhalla ylioppilastalolla ja sitten päätösjuhlan tuolla messukeskuksessa. Että tämmöisiä pieniä areenoita. Joo. Ja Katariina Tsylkke, sä oot puolestaan 2 otteeseen pyrkinyt Suomen Euroviisun edustajaksi ja hienosti olet pärjännyt. No, kerran olet ollut jo näin lähellä, eli toiseksi UMK-kilpailussa. Ja olit UMK-kilpailussa myös tuossa jokin aika sitten kilpailemassa Eternity-kappaleella. Millainen kokemus oli? Tosi hieno kokemus. Tuo UMK on tosi makea juttu. Artisteille, jotka ei ole vielä sainattu ja uusille artisteille, niin tosi hieno mahdollisuus päästä kokeilemaan, että mihin ne omat siivet kantaa. Ja biisi on ihana. No, kiitos. Ja Eternity. Ja itse asiassa täällä on toivottukin, että Katariina voisit laulaa ton Eternityn. Ja se me tullaan itse asiassa ihan näillä hetkillä kuulemaan. Mutta ennen kuin päästetään Katariina, sä voisit itse asiassa lähteä tässä vaiheessa valmistautumaan tuohon sun numeroon. Niin me sanotaan sulle kiitoksia. Kiitos. Kiitoksia. Hän oli tämän Ei, kuva. Kuva vielä. Kuva hetki. Sitten pääsette. Otetaan taas legendaarinen kuva täältä, jotta saadaan kaikki vieraat. Kyllä. Otan kuvan tässä, jos ihmettelitte. No niin, Katariina, sä pääset lähteä tuonne valmistautumaan. No minähän lähden. Siis jälleen live-musiikkia, Eternity, Katariina Tsylkke, ihanaa. Ja Megapaula, meillä on kuule semmonen juttu sun kanssa vielä tässä, että sä kysyt äsken kysymyksen ja meidän kuule lahjakortille täytyy löytää voittaja. Kerropas, mikä oli oikea vastaus tähän kysymykseen. Kultajousen 20€ lahjakorttia on tiedossa yhdelle onnekkaalle ja täällä kiiteltiin muuten jo rakkauslahjasta. Meidän arvonnan voittaja täällä kiitteli, mutta mikä oikea vastaus? Tälle lahjakastille. Otetaan muuten mikrofoni vielä mukaan. Se oli tuolla mun takana, Anurissa.
ei ollut siellä hanurissa. Hui ja hyi. Säästä kotiin nuo jutut. Markolle terveisiä. Markolle terveisiä, jos katsot tätä näin. Mutta tarkoitus oli kysyä. Kerrotko oikean vastauksen? Oikea vastaus on Kim Kardashian. Hän alkoi käyttämään Joe Blaskon Ultra Base Foundationia, kun hän oli 14. Ja nyt hän sitä sitten tuolla Instagramissa mainostaa. Ja Joe Blasko on nimennyt sitten tämän foundationin Olive Beige 3, niin Kim 03. Ja aika hienosti täällä on tiedetty oikeita vastauksia. Katsotte, on tullut vaikka kuinka paljon. Ja ihanaa. Nyt niin pitäisi valita. Niin. Otetaan. Pysäytä. Tossa. Se on Memmu. Onkohan tää se mun tuttu Memmu? Jos on, niin terveisiä Memmulle. Memmu, sä voitit kuule itsellesi arvonnan. Ole hyvä ja laita tähän feedin oma sähköpostiosoite, niin me laitetaan sulle lahjakorttia tulemaan. Anteeksi, Joe Blaskon tuote, paketti lähtee sulle tästä hyvästä. Ja me ollaan valmiita nyt laittamaan. Megapolo, kiitos, että saavut meille vieraaksi ja toit meille tänne upeita vielä erikoisvieraita. No kiitos, ihania olivat. Ja kaikkea hyvää ja nyt me kuullaan siis. Annapas meille kuulutus nyt tähän meidän seuraavaan esitykseen. Sylke ja Eternity. On the first day of a story, you dried my tears and held me tight. As we grow old, I hope you know that I'll always be there by your side. You keep me alive through you. I'll fight so I give you all of me to eternity. You're the only part of me to eternity. Generations, so I'll give you all of me to eternity. You're a part of me till eternity. Till eternity. Till eternity. You pray forgiveness, show me wisdom, help me save. Dreams were with me as we said good.